Nefret 279. Seitsemäntenä 161 tintti. Tuli uskonpuute ja joutuu kääntämään. Heidi voi valmistautua kipparin uittamiseen. Hyvä toi vaihtaa märkään päälle. Joo. Hyvä tämä näkee. Ja Heidi on turvallisesti maalissa ja toisena lähestyy Nanna 251. Ja muu joukko on niin kaukana, että numeroita ei tässä vaiheessa pysty edes paljain silmin tunnistamaan. Niin paljon kuin mahdollista. Mitä se on? Niin. Sapsuilla. Kuudentena maaliin tulossa 279 Nefret. Thank you.
Kahdeksantena 264 myrskylintu. Osku, ketä vastaan se protesti oli? 20. 20. Ja todistaja oli? Takaa tulemme 27. Selvä. Joo. Työvuorella me reuttiin kohta alas. Joo, tee sit mahdollisimman pian se protesti, että päästään pois. Ennen kuin päästään tuohon rantaan. Joo. Kaksi. Muut voi syödä. 227. Neljäs tila oli Kokkolaan Aloha, Ahola Erkki, Ahola Jukka, Vevar Tom, Ahola Timo. Tässä kohtaa on merkintä, että meillä ei ollut kuin 3 palkintoa. Yksi heistä saa jälkeenpäin sen 4. palkintonsa. Siis Ahola Erkki, Ahola Jukka, Vevar Tom. Ahola Timokin oli. Ei ole kuin 3 pyttyä nyt, vaan 1 lähetetään. Yksi vielä. Joo, kiitos. Ja 4. vene Aloha, Ahola Erkki tulee uudelleen. Hän saa herrasmiehen sateenvarjon. Hän ei ole halunnut pronssimitalia, hän halunnut tämän vaan. Ja 5. tila Naantalin Pursiseuraan Kape Pajunen Hannu, Aarnio Jarmo, Herlevi Matti. No, nyt voidaan tehdä jo poikkeus, että annetaan 5. ohjaaja kunniapalkinto Pajunen Hannu, pienempi sateenvarjo.
Käy herranmiehelle. Viimeinen tuoppisarja on 6. sija Lepret, Tampereen Pursiseura, Martin Veikko, Mäkelä Jari, Markku Jylhä-Salo. Sateenvarjo heille ja mukaan. Ja näin on viralliset palkintosarjat jaettu, mutta pöydällä on tavaraa. Ehkä kotkalaisille on syytä osoittaa jotakin palkintoa. Ja se on parhaan kotkalaisen malli ja Pohjola-yhtymän lahjoittama. Ja Tintti oli 10. Johansson Leif, Nurminen Harri, Olli Holm. Kiitos. Ja Kotkan uimaseura, no. 11 oli jakotkalainen Pilot KP Torniainen Matti. Hänelle annetaan yksi sateenvarjo täältä. Ja sitten oli onko Matti jossakin? No niin, sateenvarjo tulee täältä. Sitten on tässä tällainen pullo, missä lukee, että moottorin teflon käsittely. Tää on tämä Savola haipurjehtija tämän lahjoittanut ja listaa katsoo ja tänän päivän listaa etenkin. Siellä oli yksi vene kauheasti viimeisenä Kotkalaan, tällainen kuin Katriin. Kainulainen Veikko, hän on 15 ollut maalissa kuitenkin ja paranti sijoitusta, niin hänelle kun annetaan tätä teflonia ensi SMS on ehkä vielä parempaa. Veikko. Ja naismainen juttu on sellainen, että se on Kristiina Lehtonen Sinserella HPS, naisten sateenvarjo. Ja nyt on vielä näitä sateenvarjoja, nämä laitetaan liukkaasti liikkeelle. Nanna Laakso Leo, Torpan tyttö Miettinen Juha. Niin, Laakso Leon, missä on Miettinen Juha. Sitten tulee 9. Maksimainen Markus. Ja koska kotkalaiset saivat 10 ja 11 sai kunniapalkinnolla 12 sijalla Inger Heikkilä Jussi. Tämä Suomen linnan merenkäytö. Meripuri. Joo. Ja 13 oli kapitaano Näsijärveltä Hakala Pauli. Ja 14 oli haminalaisvene Myrskylintu Seppälä Jorma. Annetaan sun mukaan. Ja 16 Leavene Pesonen Mikko. Ja tämä oli vissiin jo jonneen menossa. Se oli viimeinen sateenvarjo, oli kotkalaisvene Veika KPS Niemelä Matti.
No niin, palkinnot ovat jaettu ja toivottavasti purjehtijat saivat hyvän tuntuman High SM-radoilla ja kilpailuissa. Ja pienenä jälkikaneettina ehkä esitän, että meillä on hyvä toiminta ja yhteys Frank Xeroxiin. Se tekee muistoalbumit tai vihkoset jokaiselle osanottajalle tai ainakin jokaiselle veneelle lähetetään sellainen kaikki, mikä on leikkeleet lehdistä ja valokuvat, semmoinen koonti ja jokainen saa muistoksi Kotkasta jälkeenpäin tämmöisen vihkosen. Ja ehkä se jättää muistot pitkäksi aikaa tästä Kotka SM:stä ja toivottavasti tavataan uudelleen haiveneen merkeissä täällä Kotkassa. Kehoittaisin kaikkia huutamaan haiveneelle, suomalaiselle, hyvälle U-veneelle ja tälle SM:lle kolminkertaisen heihuudon. No niin. Hei! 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 Ilmalle! No niin, nyt metriä jo! Yksi! Kaksi! Kolme! Toisinpäin sekä päät! Näin, otetaan! Onko valmiina hei kamera? Täällä on! Heistäkää viimeinen pää ees. Ei vielä, hei! Menee pari metriä mukaan. Kalle! Kiitos maapoja! Haloille niitä, jotka heitti veteen. Viime vuonna lensi itse, silloin siellä naata. Joo, niin vahingossa. Se oli ennen. Menis mukana vahingossa. Sinä ehkä pukka. En osannut. Se Heikkilä on. Se oli yksi kakkosia. Joo. Joo. Minkä ikäinen on? Kolombia. Minkälainen tää vene on? Mitä siellä luonnehtii pitää? Se on 47 rakennetta. Niin vanha. Joo. Onks ne yleensä noin vanha? Joo, kyllähän niitä on. Tuolta oli toinen niin. Hei pojat, milloin pärrevene on rakennettu? 37. 37. Joo. Avajärjestön esittelystä. Se on niin kuin vaikuttu siihen, että... Ei, mutta se oli kajannut, että kyllähän me saadaan porukkaa niin, että oikein omalla porukalla järjestettyä veneen. Mutta tehdään niin semmoinen lisäys, että me saadaan 2 joukkoa. Ei.